Työnantajille mä haluaisin sanoa, syy miksi teidän pitäisi palkata romaaneja on se, että mä uskon, että meissä piilee semmoinen suuri voimavara, mitä ei ole vielä valjastettu tämän valtion käyttöön. Jokainen ihminen siis ansaitsee mahdollisuuden, niin rohkaistukaa sen verran, että annatte niitä mahdollisuuksia ja valjastatte sitten ne voimavarat sinne omien yritystenne käyttöön. Satun liikkumaan pyörätuolilla, mutta se ei vaikuta mun pätevyyteen mitenkään. Se, mitä mä haluaisin sanoa työnantajille, on se, että ei niiden tarvitsisi niin jännittää sitä. Tai kun mua jännittää kauhean usein se, että miten mä ikään kuin kompensoin sen mun niin sanotun puutteen, mitä mä itse en edes näe puutteena, mutta ehkä helpommin muut näkee.